yleisin kysymys varmaan Amerikassa, kun tapaa jonkun on, että how are you? Ja yleisin Suomessa, että mitä kuuluu? Ja ne on molemmat hyviä, ne on aika lähellä toisiaan, molemmat loppu, että uu. Ne on niin se yleisin kysymys, ne on aika lähellä toisiaan, mutta siinä on semmoinen pieni sävyero. Se on vähän se, koska se how are you on semmoinen niin kuin henkilökohtainen, miten sinä voit tai miten sinä olet tai jaksat. Mutta se mitä kuuluu on vähän semmoinen epämääräisempi, että mitä nyt jostain kantautuu jotain, koska korvia ei kiinnikään saa, niin jotain kuuluu, mutta se ei niin kuin liity minuun millään tavalla. Että se on passiivisempi pikkasen ja siinä on semmoinen pieni sävyero. Mutta isompi ero tulee siihen, niin kuin, miten siihen vastataan. Yleisin vastaus Amerikassa, että fine tai good tai okay. Suomessa yleisö, että ei mitään. Se on mun mielestä semmoinen, mistä kannattaa pitää kiinni. Se on mahtavaa se, että mitä äijä? Ei mitään. Se on hyvä. Se kannattaa kokeilla, jos käytte ulkomailla, että how are you? Nothing. Se on, kun sen tekee, niin oikeastaan ei tarvii varautua edes jatkokysymyksiin. Koko keskustelu on paketissa siinä aika hyvin. Se on oikein semmoinen kansallinen ylpeys. Ja toinen mun ihan suomalainen suosikki on tää, ei tässä ihmeitä. No miracles here.